mieltä sinä olet itsenäisyyspäivän mielenosoituksesta Helsingissä? Oliko kyseessä väkivaltaa, ilkivaltaa vai aktiivisten nuorten aktiivista toimintaa? Hyvät katsojat, osallistukaa tähän lähetykseen. Lähettäkää kommenttejanne, näkemyksiänne ruudussa näkyvään osoitteeseen tai tekstiviestejä ruudussa näkyvään numeroon. Hyvin paljon tervetuloa suoraan lähetykseen Helsingin Tehtaankadulle. Tervetuloa illan suoraan lähetykseen niin ikään linnanjuhlien mielenosoittajista eduskuntakyselyn ja jopa rikosilmoituksen tehnyt kansanedustaja Lauri Oinonen keskusta. Pihtiputaan kunnanjohtaja Erkki Nikkilä. Hailtaa. Hyvää iltaa. Ja mielenosoittajat ja kuokkavieraat Markus Draakke ja Kiira Käkönen. Kiitos. Erkki Nikkilä ja Lauri Oinonen, te istuitte eri takseissa vaimoinenne Helsingin keskustassa matkalla tasavallan presidentin itsenäisyyspäivän vastaanotolle linnaan. Miten teidän matkanne taittuivat? Jos otetaan Erkistä. Erkki, sinä olit vaimosi kanssa ensimmäistä kertaa tulossa itsenäisyyspäivän juhliin linnaan. Miten teidän taksimatkanne taittui? Alku meni ihan hyvin, mutta sitten kun lähestyttiin linnaa, niin siinä meidän edellä oli yksi taksi, jonka eteen tuli pari nuorta ja äkkiä siihen tuli sitten lisää näitä nuoria ja tukkivat näiden taksien tien. No miten se teidän matkanne siitä sitten eteni, kun sanoit ensin, että nämä nuoret tuli siihen toisen taksin eteen. Tuliko nuoria myös teidän taksinne eteen? Tuli joo. Mitä tapahtui? Ja ympärille. Mitä siinä sitten tapahtui? Siinä tuli vähitellen se joukko lisääntyi ja siinä meni ehkä noin 15 minuuttia kaikkinensa, 15-20 minuuttia. Ja lopulta nämä väkivallantekijät tai mitä he nyt sitten ovatkin, niin piirittivät auton kokonaan niin, että sieltä autosta ei nähnyt ulos oikeastaan ollenkaan. Ja ne hakkasivat nyrkeillä ja joillakin tangoilla sitä autoa. Sanoit, että 15 minuuttia, se on aika pitkä aika. Mitä keskustelitte siellä taksin sisällä, sinä, vaimosi ja taksikuski? Keskusteltiin vain, että katsotaan eteenpäin eikä reagoida mitenkään näihin lyönteihin. Pelottiko teitä? Kyllä meitä loppuvaiheessa pelotti. Miksi? Se tilanne oli semmoinen, että mä uskon, että kaikki, jotka semmoiseen tilanteeseen joutuu, niin varmasti jonkunlaista pelkoa tuntevat, koska se hakkaaminen ei ollut ihan vähäistä, mitä siihen autoon tehtiin. Oletteko osannut ollenkaan varautua tällaiseen? Onhan meillä ollut nyt viime vuosina lähes joka vuosi näitä esimerkiksi kuokkavieraiden bileitä, jos näin voi sanoa. Eli mielenosoituksia on ollut itsenäisyyspäivänä ja linnan kupeessa. Vaimo kyllä koko päivän sanoi, että jotakin varmasti tapahtuu. Ja kyllä minäkin leikilläni heitin, että pitää ottaa pesäpallomailla mukaan, mutta kuitenkin maila jäi ottamatta ja sitten tapahtui tämmöinen välikohtaus. Kaikkinensa muuten ilta meni tosi hyvin, että ei tätä kannata ehkä niin kuin liioitella tätä tapahtunutta, mutta ei sitä pidä kyllä myöskään vähätellä, että nyt näitä lehtilausuntoja, kun on lukenut tästä tapahtumasta, niin aika lailla on tullut niin kuin vähätteleviä kannanottoja. Mä luulen, että ne, jotka niissä takseissa, ainakin näissä pahimmissa takseissa oli kyydissä, niin se ei kovin niin kuin, se tilanne oli semmoinen, että siitä on lyhyt matka, että tapahtuu jotakin todella pahaa. Kun seurasi sen joukon käyttäytymistä, niin siinähän oli jonkunlaiset organisaattorit, jotka ohjasi sitä joukkoa, sen joukon liikkumista. Mutta sen tyyppistä se käyttäytyminen oli, että hyvin lyhyt matka on, että tapahtuu todella jotain pahaa. Lauri, sinä olit vaimonesi niin ikään matkalla linnan juhliin, etkä todellakaan ensimmäistä kertaa. Te olitte siis ihan eri takseissa. Kuulostiko tämä tutulta? Mitä sinulle ja sinun vaimollesi tapahtui matkalla linnan juhliin? Aivan saman olisin voinut sanoa, mitä tässä vieressä istuva sanoi. Aivan samalla tavalla väkivaltaisesti vapaan kansalaisen liikkuminen yleisellä kadulla estettiin, eli tehtiin rikos, estettiin kadulla liikkuvan ajoneuvon liikkuminen, ja tästä asiasta kyllä olen tehnyt rikosilmoituksen ja tulen viemään asian niin pitkälle, että vastuulliset henkilöt tähän löytyvät. Eli kansalaisella on oikeus liikkua yleisellä tiellä, jota ei ollut suljettu, ja tässä suhteessa niin tämä on erittäin vakava kansalaisvapauden riisto. Ketkä sinä haluat tästä vastuuseen tällä rikosilmoituksellasi?
Haluan vastuuseen ne, jotka tämän ovat aikaan saaneet. Ellei voida osoittaa heitä, jotka ajoneuvon pysäyttivät, niin heidät, jotka ovat tehneet ilmoituksen mielenosoituksesta. Elikkä tässä mun mielestä ainakin ne, jotka on tämän takana, on ne, jotka on aikaan saanut mielenosoituksen syyt. Kyllä tämä on aivan nyt väärin ymmärretty. Tämä katsotaan tulevissa oikeusistuimissa. Eli ne, jotka on ottaneet mielenosoitusvastuun, ovat vastuulliset pitämään huolta, että osoitetaan vain mieltä, ei tehdä rikoksia eikä ilkivaltaa. Rikokset ja ilkivalta on täysin eri asia kuin mielenosoitus. Eli mielenosoitus sallitaan, mutta ei ilkivaltaa, kansalaisvapauden rajoitusta eikä rikoksia. Näistä te olette vastuussa. Mä ymmärsin ne, että tämä sun taksi oli Senaatin torilla, jossa se niin kuin jäi tähän. Näin oli, joo. Joo, ja sitten myös tästä vapaan kansalaisen liikkumisesta. Niin se on perusoikeus. Mielenosoitusoikeudesta, niin voi sanoa sen verran, että poliisit blokkasivat meidät siihen Senaatin torille. Kaikki mielenosoittajat sulottiin Senaatin torille. Höpö. No se itse ollut pitää paikkansa, koska mä olin siinä ja mä näin, että teet ei päässyt liikkumaan. Tahallaan katkaistiin ajoneuvon kulkeminen yleisellä tiellä. Tätä ei kiistetä. Me ollaan todettu aiemmin, että me olemme tottelemattomia. Kyllä. Te me olemme ryhmä, joka olemme tottelemattomia. Okay, käytämme kansalaistottelemattomuuden keinoja. Ja se, että tällaisista teoista ei todellakaan voi asettaa kollektiivista vastuuta. Yksilöt, joiden kanssa mä varmastikin halusin keskustella, jos joku on käynyt naarmuttamassa jotain autoa, niin se ei ole maailman skarpein juttu. Mä pidän kiinni siitä oikeutuksesta, mikä mielenosoituksella on, myöskin olla tottelematta epälegitiimiä käskyjä poliisilta, esimerkiksi solloutua tiettyyn karsinaan. Poliisilla ei ole oikeutta rajattomasti rajoittaa mielipiden vapautta, mielenosoittamisen vapautta. Annetaan puheenvuoro tässä välillä vielä Erkille. Niin, minua kummeksuttaa kaikkinensa se, että kun Suomen itsenäisyydellä on hyvin pitkät perinteet ja sotaveteraanit ovat tämä itsenäisyyden meille taistelleet, niin minusta itsenäisyyspäivää ei sovi tämän tyyppiset mielenilmaisut. Että ymmärrän, että ihmisillä täytyy olla sanomisen vapaus ja mielenosoituksia täytyy saada tehdä, mutta en pidä itsenäisyyspäivää sopivana tämän tyyppisiin ilmaisuihin, että joku muu ajankohta on parempi. Ja kaikkinensa itsenäisyyspäivänäkin voi tämän tyyppisiä mielenilmauksia olla, mutta ei tässä muodossa, mitä ne tällä hetkellä on. Että on ihan turha vähätellä näitä tekoja. Eniten harmittaa näiden taksiautoilijoiden kannalta, jotka tekivät töitä. Mitä mieltä te olette? Mä oon sitä mieltä, ja yksi syy, minkä takia mun mielestä tässä on hyvä keskustella, oikein asioista pitää keskustella. Totta kai on hyvä, jos saadaan asianomaiset vastuuseen, mutta mun mielestä sitä ilkivaltaa ei ole vähätelty, vaan mun mielestä se pelkästään on tuotu julkisuuteen. Sitä syytä, minkä takia nämä mielenosoitukset oli, niin ei ole tuotu julkisuuteen. Ja niin kuin myöskin itsenäisyys, se liittyy nimenomaan tähän. Ne yksittäiset ei, kun nimenomaan se ei ole se pointti. Ei tultu tekemään ilkivaltaa. Teot kertovat, mutta siellä tapahtui paljon muutakin. Te teitte ilkivaltaa. Mä en ole tehnyt ilkivaltaa. Mä en nimenomaan syytä niin teitä, mutta mä haluaisin kysyä teiltä, tässä Lauri Oinonen sanoi, että hän haluaa, että tekijät joutuvat vastuuseen, ja vaikka sitten ne, jotka ovat ilmoittautuneet mielenosoitukseen, niin mitä teidän henkilökohtainen mielipiteenne on siitä, että kun nyt faktisesti ja kiistatta on osoitettu se, että esimerkiksi takseja, autoja on vahingoitettu. Siellä on siis kerta kaikkiaan tullut varmaan useamman 1 000 euron ehkä lasku, niin kysymykseni kuuluu, että pitääkö teidän mielestä, jos tekijät saadaan kiinni, niin ovatko he korvausvelvollisia? Yksi oleellinen pointti tässä on se, että ne naarmut, mitä mä oon nähnyt Iltalehtien kuvissa, huomattavasti vakavempia aiheutuu Helsingissä joko päivä näistä hiekotuskoneista, jotka ajaa autojen ohitse. Ne aiheutuvat huomattavasti suuremmat vahingot. Tämän lisäksi niin mä halusin kysellä keskustalaisilta vierailtamme siitä kysymykseen, pitäisikö heidän olla korvausvelvollisia, jos tämä henkilöt saadaan kiinni? Ovatko he korvausvelvollisia? Jos joku ihminen on siis jos Suomen laki tuomitsee jonkun ihmisen jostain rikkeestä, niin se sitten on Suomen lain ja sen ihmisen
välinen asia. Se, että mielenosoituksen järjestäjiä ei voida kaikissa tapauksissa... Saisinko kysyä teiltä MTK:n mielenosoituksesta EU-huippukokousta vastaan vuonna 1999, jolloin keskustalaiset heittelivät sian päitä mellakkapoliiseja vastaan, riuhtoivat mellakka-aitoja. Siis mä väittäisin, että Suomessa mielenosoitukset ovat siitä hetkestä menneet huomattavasti rauhallisemmiksi. Haluaisin kysellä teiltä, arvon keskustan kansanedustaja, mikä on teidän suhtautuminen niihin EU-vastaisiin mielenosoituksiin, joissa silloin kannettiin aselaukkuja selällään, joista poliisit sitten vähättelivät myöhemmin, että niin siellä on varmaan vain luudanvarsia. Tästä haluaisin tietää teiltä. Tämä onkin oikein hyvä malli. Eli toisin sanoen, te olette tehneet mielenosoituksen, ja jos tuolla tapahtui laittomuuksia, siitä tuli asianomaiset sanktiot. Aivan samoin teidän mielenosoituksestanne nämä tullaan käymään läpi. Ja sitten ammattia harjoittavan taksiautoilijan ajoneuvo rikotaan. Tuntuu hyvin pöyristyttävältä. Tai EU-lippu poltetaan. Olkaa hiljaa. Anteeksi vain. Tuntuu hyvin oudolta kuulla autossa, kun auton ovipelti murtuu. Tai katsella, kun sian päät lentelee. Se ei tapahtu vahingossa, kun auton peltiä potkitaan. Tai se on sellainen ilkivalta, että... Tätä keskustalaisten suhtautumista mielenosoituksesta. Tässä ei ole politiikasta kysymys yhtään. Tämä olisi voitu tehdä teidän ilkivaltanne taksin, jossa tuli Vasemmistoliiton, Suomen kommunistisen puolueen, kokoomuslaisen, keskustalaisen, kenen tahansa auto. Tämä oli aivan siis silmitöntä valtaa potkia takseja, ja tästä te olette vastuussa. Tämä oli ihan hyvä pointti, että toit esiin, ja tässä te nyt tästä keskustelitte, mutta mä haluaisin kysyä vielä sen, kun Kiira sanoi tässä aikaisemmin, että se oli poliisien aiheuttama, että te ette no, sinne menneet. Niin... siis syytä pelkästään poliiseja siitä, mutta ettekö te itse vapaaehtoisesti osa mennyt sinne? Eikö tuolla vähän liioiteltua, kun se olette poliisin ajamana autojen eteen? Ei, siis mä en puhu siitä, vaan että poliisit olivat sulkeneet kulkureitit Senaatin torilta. Te olisitte häirinneet tapahtumaa, ellei teitä olisi suljettu sinne. Te olisitte menneet ehkä presidentin linnaan ja kaataneet pöydät. Sekö olisi ollut teidän malli? No, olisiko sen pitänyt antaa tapahtua? Niin kuin, mun pointti on siinä, että okei, mä en hyväksy takseihin kohdistunutta väkivaltaa. Miksi sitä sitten tehtiin? Mä en voi siihen vastata, koska mä en ole ollut siitä myöskään vastuussa. Hyvä. No sitten, nyt mä haluan kysyä sellaisen asian Kiiralta, mistä sä olet vastuussa. Eli kun kerroit aikaisemmin meille, että sinä istuit taksien edessä, yritit estää heidän liikkumisensa. Kerran istuin. Joo, istuit kerran. Niin kerro, minkä takia istuit taksi edessä? Joo. Mä haluaisin Kiiralta vastauksen, kun hän nyt istui siinä taksi edessä. Niin minkä takia istuit taksi edessä? Mäkin olen tehnyt. Mä en ihan tosissaan osaa nyt vastata siihen, siis tällä sekunnilla. Kun kysyin tätä ihan sen takia, kun sä tuossa aikaisemmin sanoit, että nyt on jätetty kertomatta mediassa, että mikä oli tämän mielenosoituksen päätarkoitus, niin sen takia kysyn, että mikä se tarkoitus oli, kun istuit taksin edessä, koska olen ymmärtänyt, että siellä ihmiset on heitellyt hyvin, hyvin erilaisia sloganeita ja toimineet hyvin eri tavalla, siis niin eikö ilmeisesti silloin myös toimittajat raportoi siitä, mitä he näkevät. Eli jos he siis näkevät, että sinä istut taksin edessä, niin he Mutta se ei ole, siis eihän se millään tavalla ole ilkivaltaa, siis sillä ei, tavalla se ei kohdistu mihinkään. Että miksi istuit taksin edessä? Miksi oltiin mielostumassa siellä? Mikä oli sinun lähtökohtasi? Miksi lähtökohdat oli henkilökohtaisesti, siis mä lähdin sosiaalisen epätasa-arvoisuuden. Mitä te tykkäisit? Elikkä siis tää tulojen jakaantuminen. Tällä ei ole mitään muuta. Sen takia siellä lähdettiin osoittamaan mieltä. Tällä ja se, mieltä. Minkä takia siellä osoitettiin mieltä, on jäänyt kaiken sen varjoon, että on okei, takseja kohtaan kohdistunut tämmösiä tietynlaisia, mitä nämä nyt on, ilkivallan tekoja, tai on poliisien aitojen läpi yritetty murtautua. Okei, ne on niin kuin siellä oli 400 mielenosoittajaa ja ehkä 50 ihmistä on osallistunut näihin. Elikkä niin kuin, ja mä tiedän henkilökohtaisesti, että todellakaan kaikki ihmiset eivät seiso näiden tekojen takana. Saanko sanoa? Jos minä tulisin teidän autonne eteen ja katkaisisin liikenteen, ettekö te voisi syyttää minua silloin, että minä olen riistänyt teidän liikkumisvapauden? Tästähän on kysymys. Eli kun käyt auton eteen, sinä riistät kansalaisen perustusoikeutellisen liikkumisvapauden yleisellä tiellä, jonka kaikki verovaroin pidämme yllä. Jos mä saan sen syyn, että miksi mä oon ollut mukana järjestämässä tällaisia ja vastaavanlaisia mielenosoituksia jonkin aikaa jo, niin siinä on
Mun nähdäkseni nämä mielenosoitukset ei sinänsä synny siitä, että niitä järjestetään, vaan se syntyy yhteiskunnan nykytilasta. Miksi pitää olla ilkivaltaa? Ettekö voi rauhanomaisesti sivistyneesti osoittaa tässä mieltä? Meidän yhteiskunnassamme on ristiriitoja. Kuten varmaan huomataan, tässä meidän välillä jo on jokin ristiriita. Joo, se, on. Että mikä on sen ristiriidan sisältö... Mutta pitääkö teillä olla väkivalta ja ilkivalta mukaan? Kuulkaas nyt. Se, että tässä yhteiskunnassa on suuriakin tuloeroja, jotka ovat kasvaneet kahden viime hallituksen aikana... Te olette totaalikieltäytyjä ja te teette väkivaltaisia mielenosoituksia. Missä on teidän rauhanta? Minä olen väkivallaton, olen aina pyrkinyt väkivallattomuuteen. Miksi väkivalloin pysäytätte liikettä? Pidän kiinni siitä oikeudesta, joka ei perustu lakiin, joka perustuu vain minun omaan moraaliin. Siitä, ette kunnioita Suomen lakeja. Kuulkaapa yleisö, ette kunnioita Suomen lakeja. Vakaasti siihen. Olen vakuuttunut siitä. Te otatte oikeuden omiin käsiin, ette kunnioita Suomen lakeja. Tässä tämä kuultiin. Pystyn seuraamaan omaa moraaliani. Siis oma moraalini on yli Suomen laki. Eli sä olet sitä mieltä, että meillä ei ole oikeutta osoittaa mieltämme. Suomen laki on... Jos saan kysyä teiltä, oliko Suomen jääkäriliike laillinen liike? Suomen laki on itsenäisessä Suomessa se, jota noudatetaan ja oman tunnon mukaan. Euroopassa, entäs EU:ssa, laajenevassa EU:ssa, jota minä kyllä kannatan. Siis... Olen Euroopan puolesta, ja nyt kun tavallaan suvereniteetti, valta on siirtymässä korkeammalle tasolle, niin te haluatte viitata Suomen lakiin, mutta entäs jos minä puhunkin suuremmasta projektista, yhteisestä avoimesta Euroopasta, jota minä haluan olla mukana luomassa. Hyvä, tästä mä haluaisinkin tehdä aasinsillan ja kysyä teiltä molemmilta, että eikö se ole hyvä, että meillä löytyy tällaisia nuoria, jotka ovat aktiivisia ja ajattelevaisia, ja niin kuin tässähän Markuskin sanoi, että tämä yhteiskunta on nyt aika kahtia jakautunut, ja hyvinvointi ei jakaudu kaikille, niin sitten osoitetaan esimerkiksi itsenäisyyspäivänä mieltä. Ja jos joku ihan siellä... samaten kuin kodittomien yönä. Ihan samaten, niin. Kodittomien yö oli rauhaton tapahtuma. Kukaan ei rikkonut taksoja eikä tehnyt väkivaltaa. Siellä oli hyvin kaikki rauhoittu. Voitteko olla ylpeitä siitä, että meillä on Suomessa tällaisia aktiivisia nuoria, jotka osoittavat mieltä ja kantavat huolta? Erkki. En voi olla ylpeä tämmöistä tapahtumista, mitä nyt tapahtui. Jos tuolta maakunnasta tiedän muitakin, jotka oli näissä takseissa. Sattuu olemaan Keski-Suomesta nimittäin aika monta näissä takseissa, ja jos tulee perheen äidit linnan kutsuille jostakin maakunnasta ja heidän kulkunsa estetään ja taksit turmellaan, niin semmoisesta työstä ei voi olla ylpeä. Yhteiskunnan onkin saatava pois tämmöinen toiminta. Et kun itselläkin on pieniä lapsia, niin en halua, että ne tämän tyyppiseen yhteiskuntaan kasvavat, mihinkä tämä toiminta on menossa. Ja sen verran vielä kommentoin tuosta äskeisestä, että politiikalla minusta ei ole mitään tekemistä, että on siellä keskustalaiset tai mitkä hyvänsä puolueenlaiset tekemässä tämmöistä, niin ne pitää tuomita vastuulliset samalla tavalla. Vaikka vihreä kansanedustajan tai vihreän Suomen kansalaisen autoa olisi voitu mukiloida, tässä ei ole politiikalla mitään tekemistä, ja on häpeä, että te näytätte tällaista mallia Suomen nuorisolla, josta valtaosa suorittaa asevelvollisuuden tai kunnon siviilipalveluksen, esimerkillisesti opiskelee kunnolla ammattiin, ei käytä yliopiston nettiverkostoja aktivistien informaation kanavana, opiskelee, tekee työtä, pyrkii ammattiin. Tätä mä ihailen. Suomen nuoriso on onneksi aivan jotain muuta kuin nämä metelöitsijät ja mellakoitsijät. Heistä olen ylpeä. Saanko mä ihan sen verran sanoa, että mä en ollut ihan varma, että käsitinkö mä tämän keskusteluluonteen oikein, että onko meidän tarkoitus nyt takertua oikeasti pelkästään näihin kahteen taksiin. Ja pelkästään niitä oli enemmän kuin kaksi. Ja tämä oli hyvä kysymys, koska mä olisin halunnut vielä, ennen kuin otetaan lisää vieraita, niin kysyä Lauri Oinoselta. Sinähän olet myös nyt julkisuudessa moittinut ikään kuin sitä, että poliisi ei ihan ollut ajan tasalla tehtävän hoidossa, ja sanoit, että pitää paikkansa. Olet moittinut myös Ville Itälää, että kun hän on sanonut, että poliisi selvisi hyvin tapahtumien hoidosta. Niin onko tässä nyt, Lauri, kuitenkin käynyt niin, että jos noin 2000 ihmistä oli matkalla linnan juhliin, niin käsittääkseni tähän mennessä 4 taksia on tehnyt rikosilmoituksen. Niin veditkö ikään kuin herneet nenään turhasta? Ei ollenkaan turhasta, nimittäin tilanne oli Senaatintorilla valtioneuvoston linnan edessä ja Snellmanin kadulla erittäin uhkaava. Ja se oli kylläkin tuon ajan, minkä minä kerroin, 1920, 1940, sellainen, että ainoastaan yksi poliisimies oli koko Senaatintorilla. Itse asiassa Senaatintorilla oli todella paljon poliiseja. Tyhjiä poliisiautoja. Minä en syytä poliiseita. Tällä kohtaa operaatio oli epäonnistunut, että tällaisia auton päälle karkauksia, auton särkemisiä pääsee tapahtumaan, joista on tullut yli 100 000 markan vahingot yhteensä. Ja
Tässä tapahtui epäonnistuminen ja Ville Itälän kanssa meillä ei ole mitään erimielisyyttä. Ville Itälä ei vaan tiennyt tätä. Me kävimme puhelinkeskustelun ja nyt hän tietää, että Senaatintorilla tilanne tuona aikana ei ollut hallinnassa. Viimeinen asia tästä takseista ja sitten jatkamme keskustelua, mutta minä keskustelin tänään ministeri Itälän kanssa. Ja hän sanoi pysyvänsä kannassaan, lähetti terveisensä ja hän sanoi, että ehkä nyt kansanedustaja Oinonen on ottanut tämän omakohtaisesti. Ja suora sitaatti hän sanoi, että en vähättele tapahtunut. Mutta mitään vakavampaa ei päässyt tapahtumaan. Joo. Tapahtumien hoidosta annan yleisarvosanan hyvä, sanoo sisäministeri Itälä. Saanko sanoa minun keskustelut tämän teidän keskustelunne jälkeen Ville Itälän kanssa? Ja hänellä ei ollut silloin tiedossa, mitä minä kerroin. Ja meillä on Ville Itälän kanssa aivan sama linja, että tämmöinen hulinointi pitää voida estää jatkossa. Ja kansalaisilla pitää olla vapaa liikkumisvapaus ja ammattiharjoittamisoikeus takseilla ilman, että autoja ei potkita. Nyt jatketaan keskustelua. Hän kyllä sanoi myös, että enemmän hänen sympatiansa on sinun puolella kuin teidän puolella jostakin syystä. Mutta pistetään hulinaksi lisää. Tervetuloa keskusteluun mukaan taksiautoilija Jukka Korvola, ylikomisario Pekka Höök ja vasemmistonuorten puheenjohtaja Paavo Arhinmäki. Pääsisikö koskaan meidän esittelyihin? En usko. Mä oon Markus Drake, vihreistä nuorista ja opiskelijoista. Kyllä mä tuossa alussa kerron teidät, että olit siellä mielenosoituksessa kuokkavieraissa. Anteeksi, saanko mä sanoa niistä poliiseista ja Senaatintorilla vielä yhden asian? No sano. Eli jos Senaatintorilla ei olisi ollut yhtään poliisia. Vain yksi oli. Mutta jos Senaatintorilla ei olisi ollut yhtään poliisia, siellä ei olisi myöskään ollut mielenosoittajia. Minä puhun kellonajasta 19.20 ja 19.40. Ja minun havainnot on nämä, sitten jos oli siviilipukuisia poliiseja. No, siellä oli kyllä ihan mellakka varusteisiin varustautuneet poliiseja. Valitettavasti ei näkynyt silloin, kun olisi tarvittu. Mutta asiat on nyt kunnossa. Otetaan ylikomisario Pekka Höök sitten tähän vastaamaan. Kerro meille ensinnäkin se, että minkä takia Laurin ja Erkin taksikyydille kävi, niin kuin he tässä ohjelmassa kertoivat, että kävi. Riistäytyykö tässä nyt tilanne jotenkin poliisin hallinnasta? Vai oliko syy se, että tässä Kiira kertoi, että heidät ikään kuin poliisin sululla väkisin ajettiin sinne? Mistä on sinun näkemyksesi mukaan kysymys? Ensinnäkin tästä, kun te keskustelitte tästä mielenosoittajan minusta, nyt täytyy muistaa, että meillä oli kaksi erillistä tapahtumaa. Poliisille tehtiin yksi mielenosoitusilmoitus kokoontumisesta Hakaniemen torille ja reitti, mitä pitkin mennään sitten Kauppatorille ja poliisin osoittamaan paikkaan. Ja tämä mielenosoituskulkue meni sinne lähtiessä, oli noin 200 ihmistä, poliisin osoittamaan paikkaan päätyi noin 10 ihmistä. Ja samaan aikaan Rautatientorille kokoontui noin 200 ihmistä ja sieltä etsittiin sitten tämmöistä vastuullista henkilöä. Sieltä ei sitä löytynyt, vaan tämä oli kuulemma spontaani kokoontuminen, josta sitten lähti erinäisiä joukkioita liikkeelle eri suuntaan ja niin, että tuo suurin joukko oli sitten vajaa satakunta ihmistä ja lopputulos oli se, että ympäri Kruunuhakaa oli erinäisiä joukkioita ja meillä oli suunnitelmat, poliisin toiminnan tavoite oli estää tällaisten ulkopuolisten tunkeutuminen tietylle meidän eristämälle alueelle ja turvata sitten kutsuttujen vieraiden pääsy tuonne. Ja tämä se oli tilanne, teidän ikään kuin ykköstavoite? Näin se oli meidän ykköstavoite, totta kai poliisin yleinen tavoite, päätavoite yleisen järjestyksen turvallisuuden ylläpitämisen lisäksi. Miten tämä tilanne sitten eteni, niin tästä tuli tietysti tämmöinen, en sano että kaos, mutta tästä tuli tällaista joukkojuoksemista mielenosoittajien toimesta eri puolelle ja tuo, niin kuin on ollut paljon puhetta viime vuoteen verrattuna, niin tuo väkivalta, fyysinen voima, mitä käytettiin sitten ihan eri lailla kuin viime vuonna, nimenomaan sen tarkoituksena murtaa nämä poliisin sulut, niin aiheutti sen, että sitä joukkoa, joka minulla oli käytössä, niin jolla oli tarkoitus sitten varmistaa se, että sinne ne kaikki autot pääsevät ja saadaan nämä piiritetyt autot sieltä väen keskeltä pois, niin sitä jouduttiin sitomaan sitten vähän eri lailla ja täytyy muistaa, että aina kun tämmöinen tilanne tulee, missä väkijoukko liikkuu tällaisella nopeudella paikasta toiseen, mikä toisaalta oli tietysti tämän kyseisen joukon tarkoitus, en sano, että se oli kaikkien tarkoitus, niin emme voi estää, etteikö sinne joskus jäisi niitä autoja. Nyt valitettavasti se kesti joidenkin kohdalla kauemmin, ennen kuin pystyin irrottamaan joukkoja sitten auttaa. Lauri tässä sanoi, ja hän on sanonut se julkisuudessakin useamman kerran, että hänen mielestään poliisin operaatio ei tässä oikein onnistunut. Miten itse arvioit lyhyesti? Olisitteko tarvinneet esimerkiksi enemmän poliisia?
No, jälkeenpäin, jos ajatellaan ja lähdetään siitä, mitä hän sanoi, että niitä autoja olisi pystytty vapauttamaan, niin siinä mielessä voidaan sanoa, että olisi tarvittu, koska se joukko, mikä meillä oli suunnitelmissa käytettävissä siihen, niin sitä jouduttiin nyt sitten sitomaan, ja minulla ei ollut mahdollisuutta vapauttaa niitä joukkoja siihen tehtävään juuri tässä aktiivisemmalla vaiheella. Taksiautoilija Jukka Korvola, sinun taksisi oli myös liikenteessä itsenäisyyspäivänä. Tuliko sinulle vahinkoa? Kyllä, itse asiassa niin Erkki Nikkilä matkusti siinä autossa ja vaimonsa kanssa. Ja mutta et ilmeisesti ollut itse, et ollut kuskina? En ollut silloin, minulla oli kuljettaja silloin töissä, että itse oli toisella autolla samaan aikaan kyllä maisemissa ja tiedän sen tilanteen ja olen sitten jälkeenpäin nähnyt siitä. Ja tässä niin kuljettajan kertomuksen mukaan niin oli tilanne vielä siinä mielessä kriittinen, että tämä auton keikuttaminen oli sitä vauhtia, että siihen ei olisi tarvinnut paljon lisää, kun se auto olisi ollut kyljellään siinä. Et siinä mielessä tämä asia, mistä tässä niin kun puhutaan mielenilmaisusta ja mielenosoituksesta, niin mä näkisin tämmöisen mielenosoituksen, että jos mä oon jonkun asian puolesta ja kannatan sitä, niin mä voin tehdä sitä avoimin kasvoin, ilman mitään kommandopipoja, ilman minkäännäköistä naamiointia. Ja sitten toisaalta niin tämä hommahan eteni oikeastaan niin kuin samaa tahtia, aina vaan kiivaammaksi, mitä nopeammin kaljapullot kasseista tyhjeni. Että tässä ei ollut mielenosoittajia kuin kourallinen, mutta huligaaneja ja tämmöisiä pikkurosvoja, niitä oli kyllä sitten niin ämpärin mitalla. Mä voin tuohon, niin että mun mielestä toi on niin kuin aivan toisinpäin. No joo, sitten toinen, tässä kun meillä on sikäli hyvä verkosto, että kun me haravoitiin tässä nyt illan pari aikana, meillä oli 1400 autoa Helsingissä liikenteessä sinä yönä. Ja sitten tästä asiasta tietysti aika paljon ruvettiin vetää tämmöistä puskaradioa, että mitä missäkin on käynyt ja miten tämä homma on mennyt. Niin ilmeni tämmöinen asia, että erilaisia pisteitä on ollut, missä on ollut tämmöisiä jonkinnäköisiä ohjauksia ja neuvontaa, että miten tätä organisoidaan tätä hommaa. Sitten toinen juttu, niin mä en ymmärrä sitä niin kuin eräälle kollegalle, että jos hän ei olisi pitänyt autonsa väkisin liikkeessä, niin häneltä yritettiin leikata venttiilit poikki siitä autosta. Eli renkaat tyhjäksi auto siihen. Kerro mulle, missä on ajatus? Mä en voi vastata siihen, koska mä en henkilökohtaisesti seiso näiden tekojen takana. Mutta sähän osoitat mieltä. Niin, mä osoitan mieltä, mutta mä en seiso noiden takana. Joo. Teette tekoja. Silloin, koska mä en ole tehnyt niitä tekoja. Joo. Ja mun mielestä niin kuin, todella pieni joukko on tehnyt niitä tekoja. Ja mä en millään tavalla hyväksy niitä tekoja. Ja silloin niin kuin, mun on hirveän vaikea henkilökohtaisesti vastata siitä, että minkä takia hän on tehnyt. Enkä mä voi toisten suulla puhua. Kiire ja Markus, voisi esittää teille kysymyksen, kun te totta kai miette sen taakse, enkä tarkoita, että mitenkään niin kuin tahallani, vaan kun te ette ole tämmöisiä tehnyt, niin te totta kai sanotte, että te voi vastata. Mutta sanokaa se, että olisitteko esimerkiksi te voineet, että teidän kaltaisenne, jotka ei halua käyttää ilkivaltaa, niin estää tämän teon? Olisitteko edes halunnut estää? Se, mikä mun mielestä on oleellista muistaa tässä tilanteessa on ylipäänsä on se, että sinne kerääntyy todella moninainen joukko ihmisiä. Sinne kerääntyy ihmisiä ihan kaikki niin kuin pohjoista joukkoa. Ei ole. No niin, ihan pohjoisen joukko. Suomen metallityöntekijöistä, 30-40 ihan niin kuin lukioikäisiin ja lukiosuorittamiin. Se, että tässä joukossa, joka siis on laajentunut, siinä on tullut enemmän erilaisia ihmisiä mukaan. Siellä on ammattiyhdistysaktiiveja, jotka ovat erittäin suuttuneita siitä, että millä tavoin heidän ammattiyhdistyspomonsa hengailee siellä linnassa ja niin edespäin. Ja haluavat osoittaa mieltänsä tätä vastaan. Ei tällaista porukkaa pysty vetämään niin yhden suoraviivaisesti. Haluan nyt kysyä tässä, kun tuli näin suora heitto. Tarkoititko siis Paavo Arhimäkeä, kun sanot, että... Ei, siis Paavo ei ole mikään ammattiyhdistyspomo. Niin. Ei, hän on vain vasemmistonuorten puheenjohtaja, kyllä. Mutta otetaan Paavo keskusteluun mukaan. Sä olet aikaisempina vuosina, et viime vuonna, mutta aikaisemmin myös itse ollut järjestämässä näitä kuokkavierasbileitä, jos näin voi sanoa. Miten sinun mielestä, jos mennään nyt tähän asiasisältöön politiikkaan, siihen, että miksi mielenosoituksia järjestetään ja miksi ne järjestetään itsenäisyyspäivänä, niin minkälainen viesti tästä nyt kaiken kaikkiaan on sinun mielestäsi siis välittynyt? No musta tästä on jäänyt välittymättä se viesti nyt parina viime vuonna, mikä on se kuokkavierasjuhlien idea, eli siinä halutaan nostaa esille sitä, että itsenäisyyspäivänä kun on juhlapuheita ja muistellaan niin kuin sitä menestystä, mitä Suomessa on, niin ei saa unohtaa sitä, että tuloerot on kasvanut ja meillä on huono-osaisuutta ja niin kuin kaikilla ei mene hyvin tässä yhteiskunnassa, että se halutaan nostaa esille. Ja tämä minusta on ollut se kuokkavierasjuhlien idea, joka nyt on jäänyt parina viime vuonna tämän muun toiminnan alle, että se on, kun mä olin 2 vuotta sitten järjestämässä vielä Etelä-Suomen vasemmistonuorten piirin mukana
tilaisuutta, niin oli semmoista, siinä kauppatorilla oli lava, jossa oli bändejä soittamassa ja jo kojuja, ja siinä oli vähän niin kuin tämmöinen, mitä mä nyt sanoisin, varjojuhlajuttu, joka mun mielestä pitäisikin olla se idea, että voisi olla niin kuin ilmaista ruokaa ja puheita ja tota bändejä ja mahdollisuus tanssia ja näin poispäin. Tämä mun mielestä on se idea, mikä tässä on. Se on ihan hyvä idea. Mutta se niin kuin musta tässä on ongelma, että tässä on niin kuin ehkä liikaakin puhuttu tästä, niin kuin nostettu vaan esiin tätä ilkivaltaa ja myös se, että hän on yhdistetty kaikki. Et esimerkiksi mä luin, että kansanedustaja Oinonen sanoi, että ne on sama porukka, joka vastusti ydinvoimaa, oli nyt potkimassa hänen autoaan. Et mä oon itse ollut järjestämässä näitä ydinvoimavastaisia mielenosoituksia, meitä oli lähes 10 000 viime keväänä eduskuntatalon edessä, täysin rauhallisesti, niin musta tuntuu vähän omituiselta, että väitetään, että ne kaikki lähes 10 000, jotka oli eduskuntatalon edessä, niin nyt oli tiivistynyt tähän niin kuin joidenkin kymmenien henkilöiden joukkoon, joka potki autoa. Että kyllä tässä on niin kuin selkeät yhteydet. Selkeät yhteydet esimerkiksi oli se, että mä olin presidentin linnassa sisällä, eli mä oon niin kuin vastuussa ilmeisesti sitä kautta, että mä oon ollut järjestämässä ydinvoimavastaisesta mielenosoitusta, niin siitä, että on. Eihän se aivan yksi yhteen ole, mutta suuntaviivat. Onko tässä siis nyt käynytkin niin, että mielenosoittajat ei ole liikkeellä, vaan huligaanit? No en mä sanoisi, että huligaanit on liikkeellä, mutta siinä on mielenosoittajia liikkeellä, sitten jollain on mennyt yli, että vasemmistonuoret lähtee siitä, että pitää omin kasvoin toimia ja sillä tavalla, että ei loukata kenenkään fyysistä koskemattomuutta eikä hajoteta paikkoja. Että se on niin kuin se oleellinen juttu. Ja tässä on jollain mennyt vähän yli ja nämä ylilyönnit on niin kuin kääntynyt tietyllä tavalla sitä asiaa vastaan. Että se mun mielestä on niin kuin harmi, että missään ei oikeastaan puhuttu siitä, että mikä on ideana. Ja aikaisemmin oikeastaan ei mun mielestä ollut vielä 2 vuotta sitten itse linnan juhlia vastaan koko mielenosoitus, että se oli jonkun puolesta, positiivisen asian puolesta, eli sen puolesta, että me saadaan parempaa Suomea. Nyt se on jäänyt taka-alalle ja nyt vähän niin kuin noussut esille, että tässä vastustetaan linnanjuhlia. Mutta kuitenkin esimerkiksi kirjailija Leena Kruun, joka osallistui sinun kanssasi yhtä aikaa muutama vuosi sitten näihin kuokkavirasjuhliin, niin hän kyllä sanoi, että jo silloin oli ryhmiä, jotka yrittivät lähteä tunkeutumaan linnaan. Ja hän itse ajatteli, että tuossa ei ole mitään järkeä. Että ei voi kyllä sanoa, että sitä aikaisemmin ei olisi ollut. Siis mun mielestä niin kuin on porukkaa, jotka on siellä nimenomaan vastustamassa linnanjuhlia, mutta siellä on hyvin erilaisia porukkaa, erilaisia teemoja. Muistan, että 2 vuotta sitten oli siinä vieressä, kun oli tämä juhla, niin sitten oli tämmöinen niin kuin valkohaalareiden niin kuin demonstraatio. Mun mielestä se oli enemmän symbolinen, koska nurkan takaa olisi voinut kävellä silloin vielä suoraan eteen. Minkä käsityksen mä oon nyt saanut, niin tässä on niin kuin aidosti pyritty sinne linnaan. Ja mun mielestä mulle jäi sellainen kuva, että silloin ei yritetty aidosti sinne linnaan. Mutta totta kai on ollut aina sitä jengiä, joka vastustaa myös linnanjuhliin. Mutta se ei ole mulle ainakaan ollut koskaan se puolue. Mä halusin kysyä teiltä molemmilta ja sitten aina myös teille puheenvuoron. Niin minkälaista Suomea te haluaisitte nyt olla sitten rakentamassa? No. Sanokaa nyt ne ydinasiat. No mun täytyy sanoa, että mä yhdyn täysin tähän, mitä tässä äsken tuli sanottua. Ihan se, mikä on tullut muussakin mediassa, niin on myös tässä jäänyt niin kuin näiden yksittäisten asioiden varjoon. Se, mitä mä haluan olla rakentamassa, ei ole sinänsä Suomea, vaan Eurooppaa ja maailmaa. Ja siinä tämä suomalainen, sanotaanko nyt, että eliitti, joka istuu, kokoontuu tämän kansalaisen konsensuslogiikan periaatteen mukaisesti, joka toteutuu ihan yhtä hyvin eduskunnassa ja hallituksessa, jossa vasemmista ja oikeisto istuu samassa hallituksessa, missä poliittista keskustelua ei synny. Totta kai se siirtää ulkopuolelleen kaikki sellaiset tahot, jotka haluaisi muutosta, jotka haluaisi saada äänensä esiin. Ja se, että näitä ääniä ollaan pyritty nostattamaan vuodesta 1996, kun näitä mielenosoituksia toteutettiin. Silloin oli massatyöttömien liikehdintää ja niin edespäin. Nämä kaikki kytkeytyy toisiinsa. Ne ei pelkästään kytkeydy toisiinsa Suomen sisällä, vaan ne kytkeytyy myöskin toisiinsa niinä vaatimuksina, joita globaalisti on vaadittu. Eli globaalit mielenosoitukset. Yhteiskunnallisen oikeudenmukaisuuden puolesta. Teette globaaleja mielenosoituksia, siis toisin sanoen sitä. Ei parlamentarismia ja normaalia kansalaisdemokratiaa. Kertokaa minulle, miten suomalainen tai minkä muunlainen maalainen vaikuttaa Maailmanpankin, IMF:n tai WTO:n politiikkaan tai Naton politiikkaan tällä hetkellä. Kertokaa minulle, minne minun tulisi mennä äänestämään tai osoittamaan mieltäni. Mä oon menossa EU:n huippukokoukseen nyt ensi viikonloppuna ja mä oon siellä
korottamassa ääntäni erilaisen Euroopan puolesta, avoimen Euroopan puolesta, ihan samojen asioiden puolesta, jotka on oleellisia nostaa myöskin presidentinlinnan ulkopuolella. Koska siellä on samat päättäjät, samat tyypit istuu EU:n huippukokouksen sisällä ja presidentinlinnan sisällä. Annetaan vastaus suoraan. Niin, minä luulen, että koska olet poliittisen nuorisojärjestön vetäjä, minä luulen, että sinä tiedät suomalaisen yhteiskunnan demokratian ja kansanvallan pelisäännöt ja tiedät, miten suomalaisessa yhteiskunnassa toimitaan. Ei ole jollakin pienellä vähemmistöllä oikeus kaapata jonkun mielenosoituksen kautta valtaa, vaan valta kuuluu demokraattiselle päätännälle. Annetaanko puheenvuoro vielä nyt Erkille myös? Joo, osa ainakin näistä globalisaation vastustajista tai kannattajista lähti tänne mielenosoitukseen tuolta McDonaldsilta, kun silmät pidettiin auki, mutta se nyt on sivuseikka. Se, mitä miksi vielä... se sinusta on sivuseikka, jos he lähtivät McDonaldsille? Se vaan on tässä muutenkin ironista kaikki, että keskisuomalaiset tulee tänne mielenosoittamaan ja sitten keskisuomalaiset on takseissa, jotka ei pääse linnanjuhlaan. Eli mutta... te olette tullut sieltä keskisuomalaisista. Niin. Mutta ihan sit tästä vakavasti, että sen vielä haluaisin sanoa, että tuota... Nyt jo katkesi ajatus, kun... Niin. Siis mä halusin ajatus, niin, niin, ajatusta, niin. Mä sanon, sen, jos saan sanoa sen aikaisempaa, kun jäi se puhetta siitä väkivallasta, että se on totta. Mä en ole ihan samaa mieltä sun kanssa siitä joukosta. Se joukko valitettavasti on kasvanut tässä, kun olen itse tätä joutunut seuraamaan myös. Ja se, mikä on valitettavaa, on se, että tämä voimakas yllyttäminen. Meillä on liian paljon, olet oikeassa, siellä on monenlaisia ihmisiä. Siellä on liian paljon ihmisiä, jotka ovat yllytettävissä. Miksi ihmiset ovat vihaisia? Nyt ei ole kysymys edes vihasta. Se on nimenomaan. Ei se siinä porukassa ole. Suomessa, EU:ssa, Euroopassa on vihaisia ihmisiä. Se johtuu jostain. Joo, annetaan tekään jatkaa. Eli siinä näki se porukka. Siellä ne ihmiset, joita siinä kun me katsotaan nauhalta, jotka yrittää väkisin änkeä sieltä poliisin välistä sieltä aidalta, ei ne ole lähtenyt osoittamaan mieltä poliisia vastaan alkuperäisesti, mutta se saatiin ohjattua siihen. Sanoit sitä väkivallasta, no väkivalta, se on voimakeinojen käyttämistä, jos poliisia heitetään kananmunalla, kun se sattuu vielä olemaan raaka, niin tietysti sekään ei ole väkivaltaa, mutta kun tuli kahdelle poliisille kypärään lasipullo, se on minun mielestäni jo väkivaltaa. Joo. Taksiin kohdistuvaa, se on ilkivaltaa, mutta mä ymmärrän hyvin sen mikä siellä, mikä se tunne siellä taksin sisällä on. Mutta sitä me ei voida välttämättä estää, mutta huolestuttavin piirre on siinä, että tämä porukka saadaan lähtemään mukaan ja siinä häviää ajatukset. Ja siinä yhtenä hyvänä esimerkkinä vielä nähdään taas, kun puhutaan tästä naamioitumisesta, että koska tähän aikaan voi olla vielä perhelapsia, en kerro mitä kaikkea poliisille huudettiin, mutta fasistisikaa ja muuta vastaavaa, kun tällaisessa vastakkaisessa tilanteessa huppu lähti päästä kaverilta pois, huudot loppu välittömästi ja hän siirtyy 10 metriä taakse. Eli niin kuin on puhuttu, että varmasti te, jos lähdette mieltäne osoittamaan, niin teillä on, te voitte lähteä sinne avoimin päin ja osoittamaan mieltä. Eli tässä on nyt menty pieleen, että jotain, silloin asialle pitäisi Jukka, jotain tehdä. Miten sä näet, että olet ajanut taksia käsittääkseni yli 20 vuotta Helsingissä ja olet varmasti kuullut kaikenlaista. Tässä nyt kaksi nuorta yrittää kertoa sitä, että mikä on pielessä. Niin, tämä on aika mielenkiintoinen asetelma sinänsä, että minua niin kiinnostaisi nyt tietää se, että minkälaisen maailman he tarjoavat minulle, että onko minun siirryttävä ja elettävä heidän maailmassaan, toteuttava täsmälleen heidän ajatuksia, vai löytyykö se jostain siitä välimuodosta, vai löytyykö se jotenkin rauhanomaisesti tai parlamentaarisin menetelmin tämä asia, että meillä on kaikilla kohtuullisen hyvä olla. Mutta se, mikä tässä niin kuin näin yrittäjän ominaisuudessa, niin tämä taksin pysäyttäminen, niin siinähän voidaan keskustella tämmöistä aiheesta kuin perustuslaillisen työnteon oikeuden menettämisestä sillä hetkellä. Mä juttelin itse asiassa taksikuskin kanssa, kun mä tulin tänne, ja hän oli hyvin ymmärtäväinen meitä kohtaan. Siis totta kai, hän ei myöskään millään tavalla hyväksy sitä ilkivaltaa, mitä tapahtuu, niin kuin en minäkään, mutta hän myös ymmärsi syyt. Miksi? Mitkä saattaa johtaa turhautuneita ihmisiä? Nyt teillä se mittari se raksuttaa loppujen. Hei, nyt mä kerron sulle semmoisen asian, että tästä kyydistä tulee rahaa noin 25-30 euroa. Ja nyt näitä autojen korjaukseen ei 3000 euroa riitä. Niin mä kysyn, että mistä filosofia on tässä jutussa? Sitten toinen, äsken viittasit siihen MTK-juttuun, että en mäkä sitä mielenosoitusta nyt mitenkään kovin fiksuna pitänyt. Mutta se kaveri, kun heiluu sijanpään kanssa, niin se on todennäköisesti ottanut sen omasta sikalasta. Mä luulen, että asetelma muuttuu, jos mä menen sinne sikalaan ja vaan sieltä pään irti. Mä luulen, että se asetelma muuttuu. Tässä on käynyt aina samalla lailla. Nyt mun täytyy antaa Erkille viimeinen puheenvuoro, nimittäin Erkki joutuu lähtemään kesken lähetykseen jatkamaan matkaa. Anteeksi,
Sinä et ole Erkki, mutta joudut jatkamaan matkaa Pihtiputaan suuntaan. Niin mitä sä haluat sanoa tähän loppuun? Yhden asian haluaisin vielä nostaa tähän, mikä on niin kuin sinänsä vähän peilautuu tästäkin tapahtumasta, että tässähän oli niin kuin poliisin päätehtävä oli tietty, mikä tässä on tullut esille. Ja poliisien resursseja on koko ajan vähennetty viime vuosina, erityisesti maaseudulla se on näkynyt. Jossakin Pihtiputaalla 15 minuuttia, jos poliisi tulee 15 minuutin sisällä, niin se on tosi hyvä juttu. Että meillä kestää poliisin tulo 2 tuntia. Että täällä se 15 minuuttia vielä oli, niin kuin, että tässä nämä mittasuhteet asettuu niin kuin kohdalleen, mutta mulla on tieto, että Helsingin osaltakin poliisien määrää tai ainakin resursseja vähennetään ensi vuoteen. Maaseudulla on tullut tämmöinen asetelma, mutta ymmärrätkö sä tätä heidän vihaansa? Tässä on paljon semmoista, mitä mä ymmärrän, niin vaikeita asioita muutenkin nämä maailmanlaajuiset, että mä en niitä kaikkia ymmärrä, että en sitä filosofiaa ymmärrä, mutta että yhteiskunnassa on niinku semmoinen ilmiö, että poliisinkin resurssien osalta, että hyväksytään, että tietyt perusasiat hoituu, mutta osalle saa käydäkin huonosti tai ei niinku välitetäkään. Mutta jos se on yksi, mitä he esimerkiksi yrittää ajaa tässä nimenomaan, että osalle käy hyvin, osalle huonosta, osasta ei edes välitä. Siihen tämä yhteiskunta on mennyt heikoin lenkki, osa lähtee ja vahvat jää. Mutta jos he yrittää nostaa tätä esiin, ymmärrätkö joo, sitten? Kyllä mä, joo, mutta en niin kuin ymmärrä. Esimerkiksi että, alueellinen tasa-arvo on tullut. En ymmärrä, että näillä konsteilla nostetaan tämmöisiä esille, että ne pitää tuoda rauhan. Eli sinä et ymmärrä sitä. Nyt Erkin täytyy alkaa lähtemään. Toivotan sinulle hyvää taksimatkaa. Ja Pekka soittaa tähän väliin ja sen jälkeen mä lupaan varmasti puheenvuoron Paavalle. Kärsivällisesti olet viittanut tässä. Meidän mennään nimetkin sekaisin, teitä on niin monta. Mitä sä haluaisit sanoa? Niin, musta nyt tässä on oleellista, että tässä tietyllä tavalla nyt keskustellaan aidan seipäistä. Tässä nyt on keskustelu... Tai sijanpäistä. Niin, tai sijanpäistä tai mistä tahansa, mutta niin oleellista on se, että esimerkiksi kun mä oon lukenut nyt näitä kansanedustaja Oinosen ulostuloja ja kuunnellut tätä keskustelua, mikä tässä näin, niin jotenkin nostetaan esiin sellainen, että mielenosoittaminen olisi jotenkin demokratiaa vastaan. Mun mielestä mielenosoitukset on niin kuin keskeinen osa demokratiaa ja se kuuluu demokraattisen yhteiskunnan ihan keskeisiin perusoikeuksiin. Ja ainakin me vasemmistonuorissa nähdään, että vaikuttaminen niin kuin vallan kabineteissa ja kaduilla, niin ne ei sulle toisiaan pois, vaan ne kävelee käsi kädessä. Et mä olin itse presidentin linnassa, uskon, että siellä on ollut paljon mun tovereita ulkopuolella, linnanjuhlien ulkopuolella. Tämä on minusta se oleellinen, että molemmissa voi yhtä aikaa vaikuttaa. Se on minusta tärkeää, että saadaan ihmisiä liikkeelle ja ihmiset niin kuin kiinnostumaan politiikasta. Et se on niin kuin sit valitettavaa, että tässä niin kuin on nyt tänä vuonna niin kuin tai mennyt vähän yli joltain mielenosoittajilta tämä juttu, mutta että sitä on käytetty selvästi nyt, Oinonen on käyttänyt sitä hyväksi, että se on lähtenyt tämmöiseen kokonaisvaltaiseen hyökkäykseen koko niin kuin kansalaisyhteiskuntaa, kansalaisjärjestelmää. Annetaan, mä laudan sun ihan just vastaan, mutta niin. mä haluaisin kysyä vielä Paavolta sen, kun tässä sanoit tästä vaikuttamisesta, niin kerro se, moni muistaa sinut itse, kun osallistuit muutama vuosi sitten mielenosoituksiin itsenäisyyspäivänä Linnan kupeessa, että minkä takia nyt kun sait kutsun itse Linnan juhliin, niin nämä hienot juhlat houkutteli sinua enemmän kuin se, että olisit tänäkin vuonna osoittanut mieltä tuolla ulkona ja esimerkiksi kieltäytynyt kutsusta, kuten teki toistamiseen esimerkiksi kirjailija Leena Kruun. No se ei ollut itse asiassa ollenkaan yksinkertainen päätös. Mä pitkään sitä pohdin sitä, että vastaanko kutsun myöntävästi vai en. Mutta tietysti oleellista on se, että kuokkavierasjuhlat ei ollut Linnan juhlia vastaan sinänsä, vaan siinä on nimenomaan pyritty nostaa. Osalla varmaan on ollut, mutta ainakin mulle henkilökohtaisesti ne on ollut juhlat siitä, että nostetaan esille tätä epätasa-arvoa ja muuta. Niin tämä on niinku se ensimmäinen syy. Ja toinen on se, että mä mietin ihan aidosti, että kun me toimitaan molemmilla kentillä, että mitä mä voitan sillä, miten mä saan tätä asiaa nostettua esille, että saanko mä sillä, että mä kieltäydyn. Niin mä koin sillä lailla, että mä oon saanut kutsun Tarja Haloselta, joka on mun mielestä tässä tilanteessa ja tässä järjestelmässä paras presidentti, mitä nyt voi kuvitella. Niin en mä halua sanoa ei sille, että hän on esimerkiksi puhunut paljon solidaarisuudesta yhteiskunnassa ja tasa-arvosta ja tällaisista kysymyksistä. Että se lähti tästä liikkeen, mutta ei se helppo päätös ollut. Ja meillä on esimerkiksi vasemmistonuorten sisällä niin kuin ihan selvästi oikeastaan ollut 3 linjaa. Että yhdet on sitä mieltä, että ehdottomasti ei. Sitten on mun tapaiset, jotka on ollut
niin kuin miettinyt sitä. Sitten kolmannet, jotka sitä mieltä, että ehdottomasti, että se on suuri kunnia tulla kutsutuksi. Ja toisaalta, että myös halutaan tukea sitä. Tarja Halonenhan pyrkinyt muuttaa linnan kutsuttuja, että esimerkiksi kansalaisjärjestöjä ja muita paljon. Joo. Nyt Lauri, ole hyvä. No niin, heti oikaisen sen, että ilman muuta minun vakaumukseni on, että on demokraattisessa yhteiskunnassa mielenosoitusoikeus. Sehän on sananvapautta. Tämähän on perusasia. Mielenosoitusoikeus on juuri vapautta, mutta tässä tapauksessa, jossa se oli ilkivaltaa, kansalaisvapauksien rajoittamista, liikenteen ja liikkumisen vapauden rajoittamista, väkivaltaa, väkivallan uhkaa kansalaisia kohtaan, eli mielenosoitus meni ilkivallaksi, jos siinä edes mielenosoituksesta oli kysekään, niin tämä on mielenosoituksen väärinkäyttöä. Ja minä tiedän sen, että jos köyhiä halutaan auttaa, katsokaa Veikko Hurstia, hän tekee sitä. Jos köyhiä halutaan auttaa, te olisitte voineet tulla kauppatorille jakamaan hernekeittoa, järjestämään siihen hyvää ohjelmaa rauhallisesti. Minä tiedän näitä EU-paketteja köyhille antaneina, enemmän kuin tässä moni muu on antanut, että ne ihmiset on hyvin kiitollisia tästä. He eivät lähde rikkomaan takseja, eivät huutelemaan hävyttömyyksiä. He ottavat kiitollisesti sen vastaan, mitä annetaan. Ja mielestäni sietäisi vielä harkita itsenäisyyspäivänä sitä, että millaiset mielenosoitukset siihen sopii. Se on pyhä päivä Suomen kansalle. Itsenäisyys on taistelen saavutettu. Pitäisi ajatella myös lähimmäisen tunteita, eikä vain omaa itseään. Annetaan Kiireen Markuksen vastata tähän. Mun on ihan pakko sanoa semmoinen juttu, että okei, mä oon omasta puolestani, jos olisin siihen osallisena ollut, niin hirveän pahoillani, että näin on päässyt käymään. Mutta sä henkilökohtaisesti takerrut tiettyyn asiaan, mitä sulle on tapahtunut, joka on oikeasti tosi valitettavaa ja ikävää, mutta se ei ollut koko mielenosoituksen pointti. Ja siihen on mun mielestä aivan turha takertua. Ja itsenäisyyspäivästä sen verran, okei, mä kunnioitan veteraaneja, ne on taistellut hyvän asian puolesta, mutta tietyllä politiikalla mä en voi juhlia itsenäisyyttä, koska mun mielestä Suomella ei sitä ole. Kaikki ne asiat, mitä saavutettiin sillä, että sodittiin, niin on menetetty. Kiire, mä haluaisin vielä kysyä sen, kun Markus vastasi aikaisemmin, että minkälaista Suomea haluaisi rakentaa, hän sanoi, että minkälaista Eurooppaa tai globaalia maailmaa, niin sä et vastannut siihen. Eli minkälaisen maailman sä haluaisit, jos sä nyt lyhyesti sitten vastaisit? Sanoit, että itsenäisyys on menetetty. Voi kauhean. Voinko mä vastata ennemmin siihen, että minkä takia mä olin siellä kuokkavierasjuhlilla? Saako repliikin? Saat sitten. No vastaa ihmeessä. No mä olin siellä oikeastaan lähinnä niin kuin just tuloeroja ja muiden takia. Sen takia, että mä oon ollut ikäni opiskelija ja työtön. Ja mä tuun vähän tulosesta perheestä. Ja mä oon nähnyt vierestä sitä, mitä se on, kun eletään kädestä suuhun. Ja mä oon kattonut vierestä sitä, kun rikkaat rikastuu, köyhät köyhtyy. Ja ne, kello valta päättää ne rahat omaan pussiin. Saanko repliikin? Ja mä olin siellä sen takia. Minä saanko esittää? Joo, annetaan Jukka ja sitten Lauri. Joo. Nyt tähän ihan viimeiseen. Niin tähän tilanteeseen mä tarjoan sulle parannusta. Mä maksan sulle Helsinkiin taksikurssin ja tarjoan sulle työpaikan. Pääset ajamaan taksiin Helsinkiin. Tarjoat sä mulle ajokortin myös? Ei, se mun pitää hommaa itse. Ei ole varaa. Sen jälkeen niin mä tarjoan sulle työpaikan ja sen jälkeen mä tarjoan sen tän taksikurssin, että sä saat tämän valmiuden. Mutta se, mikä tässä oli niinku minusta ihan aluksi, pisti mulla silmään tai korvaan, oli tää mielenosoitusasia, kun tässä autossa oli joita, niin heille huudeltiin iskulauseita, loiset. Niin siis kysymys kuuluu, siellä on sisällä ihmisiä, jotka käy töissä, perheenemäntä, pienten lasten äiti, maksaa veronsa, missä kohtaa he loisi. Ja mikä olisi se toinen tilanne, jos siellä autossa olisikin istunut esimerkiksi sotaveteraani, joku Mannerheimin ristin ritari. Ja he ovat kuitenkin sillä työllänsä saaneet aikaiseksi sen, että meillä on maa, jossa voidaan myöskin osoittaa mieltä. Niin tämä on niin kuin hän sanoi, niin tämä on pyhä päivä. Mä en ole henkilökohtaisesti osallistunut näihin. Myöskin oli kyse siitä, että oltiin huudeltu turkiksista tai muista, niin mä henkilökohtaisesti kysyn kanssa mielenosoittajilta, että minkä takia täällä huudetaan turkiksia vastaan, koska mä en tullut osoittamaan turkiksia vastaan mieltäni. Enkä mä tullut osoittamaan mieltäni loisia vastaan. Enkä mä suoranaisesti mennyt osoittamaan mieltäni edes linnan juhlia vastaan. Aluksi mulla ei ole selvinnyt se, että mitä vastaan sä ylipäätään olit siellä. Nyt sä äskeisen kerroit. Niin, mulla ei ollut tilaisuutta kertoa. No niin, minä haluan sanoa sinulle, palaan vielä tähän, että
ellei poliisit olisi todella hoitanut hommia, niin tuskin yksikään taksi olisi päässyt presidentin linnan eteen. Justhan sä valitit, että poliisit ei ole hoitanut Poliisit hommia. Ei hoitanut Snellmanin kadulla eikä Senaatin torilla. Siellä oli tämä epäkohta. Ja sä aiot lisätä niiden työtaakkaa tällaisella valituksilla. Kuunnelkaas nyt. Yksikään taksi tuskin olisi päässyt tai virka-auto presidentin linnan luo, ellei poliisit olisi hoitanut kauppatorilla tätä reittiä vapaaksi. Se epäkohta, mikä koski, se koski Snellmanin katua, Aleksanterin katua, Senaatin toria. Siitä mutta, epäkohdasta tiedän minä. Mutta Lauri, eikö sinua yhtään koskettanut se, kun Kiira sanoi tuossa aikaisemmin, että minkä takia hän osallistui kuokkavieraisiin? Sen takia, että häntä harmittaisi nyt vähän kärjistää, mutta siis että kun ei ole rahaa ja tämä epätasa-arvo jakautuu. Sinulla oli rahaa maksaa kuokkavieras matka. Olisit kouluttamassa itsesi 17 euroa maksoi menopalo Helsinkiin bussilla. No. Me tehdään tätä vapaaehtoistyönä päinvastoin kuin jotkut muut. Jos mä sain sen tarjota yhden tällaisen vaihtoehdon sekä Paavolle että muille, se, että miten tällainen hyvien asioiden puolesta mielenosoitus, miten sitä kehitetään, se on tuottamalla sille sisältöä, se on luomalla sille niitä toimintamalleja, mahdollistamalla niitä toimintamalleja, jotka itse kokee oleelliseksi, merkitykselliseksi. Ja siitä syystä mä en näe kauhean mielekkääksi se, että tavallaan jos asiat alkaa käymään sellaisella tavalla, että ei itse aina viihdy, sitten niin kuin siirtyy sinne presidentin sisäpuolelle. Mieluummin sitten, siis mun linja oli tänä vuonna se, että mä osallistun sambakulkujen järjestämiseen. Mä pyrin tekemään tästä tapahtumasta iloisen, myönteisen. Oliko iloa se, että tulee itku takseissa, samalla saamaan esille niitä vaatimuksia, joiden perustuminen ihan oikeasti. Oliko iloa se, että te pysäytätte taksit, häiritsette työtä, minulla oli, kanssaisten liikkuvuuden? Minulla oli erittäin hankalaa. Mutta mä haluaisin kysyä teiltä kaikilta haluaisin kysyä nyt sen, että onko se niin, että tarvitaan tätä ilkivaltaa, jotta me saadaan saman pöydän ääreen poliitikko, taksikuski, poliisi keskustelemaan esimerkiksi siitä, että on työttömyyttä ja niin vähän rahaa. Okay. Onko se syy, että me tarvitaan tämä? Olisiko tämä keskustelua syntynyt? Mä henkilökohtaisesti seiso sen ilkivallan takana edelleenkään, mutta mä oon henkilökohtaisesti myös sitä mieltä, että tämä tilaisuus ei olisi saanut edes sen vertaa julkisuutta. Ja meillä ei välttämättä olisi niinku mahdollisuutta sanoa edes julkisuudessa, minkä asioiden niinku takia ihmiset mahdollisesti on tullut sinne osoittamaan mieltään, jos ei jotkut ihmiset pakeneet. Paavoja sitten, mä näytän Paavoja. Niin, tämä on ollut vähän hassua tämä keskustelu ylipäätänsä, erityisesti... Hyvin lyhyet puheenvuorot. Edustaja Oinonen nyt syyttää semmoisesti, josta he ei voi vastata, mutta että kysymys on siitä, että kyllä mä oon valmis jatkossakin osoittamaan solidaarisuuden puolesta mieltä ja tuun varmasti osoittamaankin ja toimin molemmin kentillä, mutta et, niin kuin, se on mennyt, tietyllä meni vähän yli tuossa mielenosoituksessa, se on valitettavaa, mutta et, kyllä tässä nyt halutaan tehdä tällä varjolla, kun kansanedustaja on ollut yhdessä taksissa sisällä, niin vähän niin kuin tämmöinen suuri se on vakava hässä. Kysymys. No, yhdenkin niin. Taksin kolhiminen on vakava kysymys, kun se tehdään tahallisesti. Mutta se ei ole vakava kysymys, minkä takia ihmiset osoittaa mieltään. Eduskunnan työ ja sillä ei ole mitään merkitystä, minkä takia ihmiset osoittaa mieltään. Mä haluan nyt vastauksen tähän viimeiseen kysymykseen. Onko ilkivalta ainoa keino, että saadaan tällaista keskustelua aikaiseksi? Pekka, Jukka. Sen ei pitäisi olla, mutta vastaisuudessakin poliisin tehtävä on turvata myös mielenosoitus. Silloin, kun sitä mielenosoitus tehdään, niin sovittujen puitteiden mukaan tällä kertaa hukkaprosentti oli pikkusen liian suuri ja sen hukkaprosentin kohde oli vähän väärä. Jukka. Joo, ja mielenosoitukset on tietysti aivan oikeutettuja silloin, kun ollaan oikean asian puolella, mutta huliganismi ei ole. Ja minun mielestäni tässä asiassa oli 9% huliganismia. Ja sen verran tuosta poliisin toiminnasta, kun sitä nyt ollaan sitten arvosteltu sillä lailla, enempi ehkä negatiivisesti ja näin. Heillä oli iso taakka siinä tehtävänä, mutta se tilanne silloin, eli tässä meidän tapauksessa, niin ehkä sanoisin, että ajoitus oli hieman myöhässä. Mutta sitten kun mellakkapoliisi astui sen aidan yli, eli viivan yli ja rupesi tyhjentämään sitä katua, niin kyllä se selkeästi, mitä siinä tapahtui. Eli Markus, onko se niin, että ilkivaltaisia tekoja jatkossakin, että saadaan tällaista keskustelua aikaiseksi? Mä aion jatkaa tottelemattomuutta. Mä en näe oleellisena kolja takseja, mutta mä näen kyllä, että jos joku laki määrää mua tekemään sellaista, mitä mä en henkilökohtaisesti voi hyväksyä, niin mä tuun jättämään sen lain. Hyvä. Nyt meillä aika loppuu valitettavasti, mutta tämä keskustelu jatkuu ihan varmasti. Hyvin.